Tervehdys arvoisat katsojat. Tässä vielä yksi putousaiheinen video. Eli nyt täytyisi ennustaa sitten, että kuka nyt ensimmäisenä putoo tästä ohjelmasta pois. Ja nyt mä mietin näitä vaihtoehtoja. Mä katsoin tämän ohjelman vielä toiseen kertaan. Ja kyllä mä sitä mieltä on, että seuraavalla kierroksella putoo yksi henkilö. Kohta se tulee. Eli ainakin Jussi Vatanen jatkaa, kotirouva, Iina Kuustonen, hipsteri, jatkaa. Sitten Jukka Rasila, patologi, se varmaan puree jollakin johonkin, en tiedä mitenkin, mutta todennäköisesti se vielä jatkaa, vaikka yleensä se tykkää putoilla toi Rasila pois, mutta nyt se varmaan jatkaa. Hirviniemi ilman muuta jatkaa edelleen. Ja Krista Kosonen, seurapiiri. Sirkka, sekin jatkaa. Ja Riikku Nieminenkin jatkaa vielä seuraava kerran. Kyllä mä luulen, että ensimmäisenä puteo. Tosiaan toi Armi Toivonen, että se oli tommonen herppeen luoma kopio. Aivan täysin samanlaispäännöjäkytys vaan juu. Niin kyllä sillä ei voi eväät riittää seuraavalle kierrolle. Mä uskon, että se tippuu. Tää on mun arvaus, että pistä tuohon alapuolelle, että ootko samaa mieltä vai eri mieltä tai mitä mieltä, mutta tämä oli mun arvio.